No niin, rakkaat seuraajat ja ystäväni siellä ruudun toisella puolella. Minä olen nyt päättänyt, mitä aion tehdä 50 tilaajan spesiaaliksi. Ja se on Pet Shop-videosarja. Ja teidän pitää ehdottaa siihen, ideoita, mutta ensimmäisen jakson teen ilman ideoitanne. Mutta aina kun olen julkaisemassa uutta Pet Shop-sarjan videota, lähetän siitä ensimmäisenä pienen shortin tänne YouTube-kanavallenne. Ja te saatte sen kommentteihin sitten tehdä ehdotuksia, mitä seuraavassa jaksossa tapahtuisi. Joten ideoita kehiin. Voitte tämänkin videon kommentteihin heitellä niitä ideoita. Mutta valitsen niistä eniten tykätyimmät. Ja muutenkin satunnaisesti. Joten hyvästi ystäväni ja näkemiin.